Can I ask you a hypothetical question? Oh dear, I don't like hypothetical questions. Well, I don't think you're gonna like the real one either. Do you have the papers? Not yet. Erittäin vaikuttava elokuva. Oli ennen kaikkea hienoa palata noihin latomakoneiden aikoihin, kun painomuste tuoksuu ja kuuluu kova raksutus keskellä yötä ennen kuin lehdet lähtee sitten liikkeelle. The Post oli taattua Spielbergia, vähän enemmän ehkä semmoinen aikuisempi, mitä silloin ollut. Tämä Meryl Streepin hahmo kasvoi sitten, oli aikuinen vahva nainen ja korkeassa asemassa, mutta kuitenkin niin kuin jäi näiden miestoimijoiden alle ja miten se sitten nousi sieltä se sen oma tahto. Se oli musta kiinnostava niin kuin tarina tässä seurata. Kyllä mä ehkä pidin Tom Hanksin roolihahmosta pelkästään sen takia, että tietenkin sankarilliseen päätoimittajan on helppo samaistua. Vaikka ei olisi sankari, niin kuin en ole. Musta on jopa yllättävää, että enempää tämän kaltaisia leffoja ei tällä hetkellä tule. Että kun Yhdysvaltain hallinto Trump etunenässä antaa koko ajan kuitenkin uusia aihioita median kanssa pelaamiseen, kehittämään fake news ja kaikki muut. Että mun mielestä tämmöinen journalismin ja hallinnon välinen taistelu, niin vähän ihme, että sitä ei nyt enempääkin korosteta tällä hetkellä kuin mitä tapahtuu, koska kuitenkin on koko ajan tuolla ilmassa. Ja kyllä mun mielestä media on tässä niin kuin oikeassa ja sen tehtävänäkin on vähän vahtia, tai tietenkin vahtia kaikkea hallintoa ja kaikkea tekemistä. Että kauhean tärkeä aihe ja hienoa, että sitten saadaan tuotua tälleen viihteen dramaattisin keinoin tämä tärkeä asia nyt sitten taas niin kuin elokuvateatteriin kaikkea katsottavaksi. This is a devastating security breach that was leaked out of the Pentagon. The most highly classified documents of the war. The Times has 7,000 pages detailing how the White House has been lying about the Vietnam War for 30 years. Toimittajilla oli todella läheiset ja hyvät suhteet poliitikkoja ja siellä varmaan jätettiin paljon kirjoittamatta ja kirjoitettiin pyynnöstä ja et semmoista välttämättä tänä päivänä mä en usko, että enää ihan niin paljon ole, että siellä istuttaisiin eduskuntatalon kuppilassa, niin kuin sitä silloin kutsuttiin, niin aamusta iltaan tuttujen poliitikkokavereiden kanssa vähän miettimässä maailman meininkin, mutta en mä toki väitä, että se olisi välttämättä ihan hyvä juttu, että on, ettei sitä enää ole. Että kyllä se varmaan on auttanut monenlaisia tärkeitä asioita myös jollain tavalla eteenpäin. Mä uskon, että se on muuttunut, että semmoista enää ei ole, mikä nyt tavallaan ehkä palvelee sitten kansanvaltaa paremmin, että nyt yritetään kirjoittaa asioista niin kuin asiat on. Se, mikä täällä on masentavaa, on se, että kun elokuvassa ihmiset osoittaa mieltä sananvapauden puolesta, Washington Postin puolesta, niin Suomessahan on melkein päinvastoin. Täällä heti huudetaan, että maan turvallisuutta on loukattu ja puhutaan jopa maanpetturuudesta. Sananvapaus ja rohkeus uutisoida on yhä yleisempiä nykyään, mutta edelleen näkee sitä, että osa journalisteista ehkä haluaa kulkea liikaa käsikynkkää poliitikkojen kanssa ja enemmän uutisoida siitä, mitä he sanovat, kun meidän pitäisi keskittyä siihen tutkia sitä, mitä he todella ovat tehneet. I'm asking your advice, Bob, not your permission. She can't do this. The legacy of the company is at stake. What will happen if we don't publish? We will lose. The country will lose. What are you going to do, Mrs. Graham?